Kiitos. Mä en muista, koska mä olisin viimeksi näin hyvää ruokaa. Jos sä haluat vaihtelua, niin meillä olisi tuolla siivouskomerossa. Kiiva! Kiva, että maistuu, mutta Ismahan se meidän pääkokki oli. Ihan tosi. No mitä se sulle kuuluu? Mä olisin se piimeessä vähän enemmän kermaa. No kieltämättä ne on aika laimeita. Ainakin mun mielestä. Siirretäänkö sohvalle? Minä pysyn tässä. Ottakaa tällä yksi lappu. Ei saa vielä avata. Tällainen pitäisi jokaisella naisella olla. Vittu. Ihaha. Tätä sä tarvit, jos sä haluat mennä kunnolla shoppailemaan. Mies. Oikein. En sovi. Ismo yrittää täällä nukkua. Kato, siihen tarvitaan. Sänky. Ja ennen kaikkea limusinissa. Kyllä sulla on vielä, Ismo, paljon opittavaa. Kenenkäs vuoro? Kysymällä se varmaan selviää. Aha, mä selitän ensin. Ja sitten lähtee. Tää on sellainen karvanen, mikä on monessa perheessä nostettu pöydälle. Strutsi. No ei todellakaan. Jeesus, tota sun logiikkaa. Tää sanoo... Miau. Kristo Päivinen. Tän sä ainakin tiedät. Tänne voi mennä, jos ei halua nukkua veneen alla. Vankila! Oikein. Tääkin on ihan helppo tää seuraava. Tällaista tarvitaan, jos joutuu tukalaan tilanteeseen. Tanjan rahoja. Sellainen sinipukunen. Aika. Mikäs se vastaus oli? No niinkin helppo kuin poliisi, mutta eihän Ismo sitäkään tiennyt. Ismo, mihin sä menet? Sillalta alas. Se oli jake. Taisi eilen olla vähän kännissä.